Mun nimi on Elina, mä oon 27 ja mä oon farmaseutti. Meidän historia Elinan kanssa alkoi muutama vuosi takaperin. Elina lähestyi Freshia ja oli omaa liikuntataustaa, mutta siitä puuttu suunta, tavoitteellisuus, säännöllisyys. PT mä halusin sen takia, että oli joku, joka opettaa mua liikkumaan oikein. Lähdettiin hakemaan siihen liikuntaan säännöllisyyttä ja jotain edistysaskelia, että mitä kohti treenataan ja miten päästään kehittymään. Mun treenaaminen on ollut aika oman toimista. Tarkoitus oli nimenomaan, että mä pystyn jossain vaiheessa niin oman toimiseen harjoitteluun. Että tulee se tietty rytmi siihen, että kuinka tekee. Tämän tyylinen etävalmennus sopii mun mielestä parhaiten henkilöille, kellä on se oma motivaatio ja draivi siihen urheiluun. Eli on se rakkaus liikkua ja tarvii suuntaa, tarvii säännöllisyyttä ja tarvii ehkä nimenomaan tietoja ja työkaluja siihen, että kuinka sitä omaa tekemistä saa parempaan. Omatoiminen treenaaminen vaatii kyllä, totta kai se vaatii enemmän sitä omaa viitsimistä ja omaa tahtomista. Että sit se helpottaa vain hirveästi, kun on luotu se tietty aikataulu. Että ei tarvi siinä vaiheessa enää miettiä, että no mitäs mä tänään teen. Vaan sit mä voin katsoa vaan siitä mun kalenterista, että minkälainen lenkki tänään on luvassa. Yleensä ei lähdetä laittamaan koko pakettia kerralla uusiksi, vaan yritetään nimenomaan palanen kerrallaan saada se elämä balanssiin, jotta se olisi tapa eikä hetken muutos. Jokaiselle asiakkaalle katsotaan se oma liikuntasuunnitelma ja liikuntakaari sen mukaan, mistä hän lähtee. PT:n tekemä ohjelma on ollut aina oikeastaan semmoinen just mulle sopiva. Useimmiten ihmiset ei ehkä itse oma-aloitteisesti pääse mukavuusalan ulkopuolelle. Ja sitten kun sinne päästäänkin jonkun valmentajan avulla, niin sieltä löytyy ihan uusia ulottuvuuksia ja sieltä löytyy kehitystä ja sieltä löytyy rajoja, mitä ei ole tienneet, että tästä löytyy. Mun mielestä palkitsevinta tässä työssä on nimenomaan se, että ne asiakkaat tulee takaisin sieltä kotoa ja kertoo innoissaan, kuinka jaksaminen on parantunut. Eli nimenomaan ne tulokset, mitä asiakkaat kiikuttaa takaisin mun korviin, on se, mikä jaksaa niin kuin tsemppaa eteenpäin.